Ihminen välissä. Niin ja kuinka rahtipaikalla, ei ihmisestä niinkään, mutta kun rahtipaikalla. Tervetuloa mukaan MLVn season endereille ja meikäläisen 40-vuotissynttäreille. Onneksi alkaa, siinä on 40-vuotiselle ja mä en tiedä miksi 30-vuotiselle. Kiitoksia, se on aivan rauhoja. Kuulemma tykkäsi. Tietysti vauhtia tavallaan sellainen niin kuin äänet ja näin, mutta niin kuin sanoin se, että kun tavallaan seuraa toista autoa ja ne menee yhteen pelaa niin hienosti, niin ihan mieletön. Ennakointi. Ja ihan huikeeta. Oli hauskaa. Kiva tuottaa niin hyvä mieli asiakkaalle, niin on niinku suksees. Miten se sanotaan englanninkieliseksi? Tyhmästi tein, että meni auto hajottaa. Se on varmaan nyt särki. Tai en tiedä, ahveneksi ei voi kyllä kehua tätä hommaa. Joku kampiat välilinjaa liittyy. On varmaan nyt tullut sitten vasta tiensä päähän niin vaurio, jos mitä siihen tuli jo silloin aikaisemmin. Tää on pitun jäykkä. Onks sun pykälä päällä? Ei. Mä et painaa kytkyttä. Mut siis siellä on, sehän on kulvattu. Lähti öljynpaineet pois sieltä. Se rupes välkyttää. Siis lokistaa, se pitää nyt katsoa, mitä siellä kävi. Lappari jo. Perä ylös, vaihe silmään pyörittää renkaat. Avasimme meidän laboratoriotutkimuksen ja tulimme siihen tulokseen, että auto on rikki. Se meni ihan ihme tilanteessa. Vai hyvä kolmoselle, niin se kytkin painaessa niin kuin meni. Tarkempia analyysejä teimme myös ja totesimme, se on sit kytkin. Että auto ei toimi enää tämän rikki menemisen johdosta. Asetelma on olennettava, että miksi sä sinne painit? Niin, mutta jos se lyö jumiin sen tuolta. Niin, mutta mä laitoin kytkimen pohjaa saman tien. Käyks kone tyyriää? Käy. Ei, ettei siellä ole kato jäänyt kompiakseli jumeja, ettei pyöritä tai se selvisi se, että auto pitää korjata ennen kuin se toimii. Epäilys on se, että sieltä on ehkä painelaakeri tai kytkin mennyt ja kampiakseli on siitä ottanut vähän sitten kipeenä. Vaihdoin kolmoselle, lopetin vedon.
laitoin kolmaselle ja siitä sitten pelit seis ja bingo. Taas tuolta Skylle pois. Nyt katsotaan sitten, mitä silloin tapahtuu. Menee aika likaseen kuntoon nämä ajaessa. Tän takia sä pesit sen silloin suoraan, sen pois. Joo. Ei pinty lika kiinni. Pesee heti. Kuuluu outo ääni. Auto sammutettiin. Heti. Nyt katsotaan, mistä se outo ääni tulee. Aloitetaan simppelimmästä, eli öljysuodattamista. Tää on käyttämättömän näköistä öljyä. Joo, jatketaan. Todennäköisesti turha klippi tämäkin. Eipä ollu. Sulla on valoa siinä. Se kimaltelee enemmän kuin olisi kiva. En usko, että tossa on. En halua uskoa, että tässä on vielä mitään epämääräistä, mutta tätä valuttaa, niin tää on eri sävystä. Vähän sieltä sun täältä. Ihan kuin tossa seassa olisi jotain sinne kuulumatonta. Tilanne on paha. Tilanne on paha. No ei oo se niin paha. Vaikka uudet laakerit ja putsaa koneen, niin se on siinä. Kovaa ajoa. No miltä niinku näyttää? Ei, tää on ihan normaali setti. Hei, avataan sille yksi kerrallaan sitä. Hetkonen, ei siellä oo mitään. Se on sisäpuoli. Oliko jotain? Kimalta aika paljon. Täällä ei oo oikeesti mitään. Onhan. Eihän. Laakeri silppui. No, liian vähän siihen ääneen nähdä. Liian vähän siihen nähdä. Toi on ihan normaali. Mitäs sä oot sit saanut aikaiseksi? No, mä otin tästä kardaanin pois, mikä oli tässä. Sitten seuraavaksi mä vaihdan työkalua. Tuotko sen moskan? Otan kytkin pois ja silleen sitten. Tarvitsetko sä rautakankin? Kytkimen kanssa, joo. Rautakankin kytkimellä ja tota. Sitten kun ne on saatu siitä pois, niin otetaan toi mostarinosturi. Meillä on varmaan jossain moottoripukki, niin päätään moottoripukkiin ja sitten käännellään ja väännellään ja vaihdellaan varmaan laakereissa. No niin, päästään pestämään tää koppa ihan kunnolla. Niin no, mä pesin noin matot äsken. Samalla kun sä otit tuota kardaani irti ja kaikki muut oheistuotteet siitä, niin sä pesit matot ja teltan. Tämä vaan ihmettelee, että mitä te täällä olette pyörinyt koko ajan jaloissa. Mutta mä oon miettinyt ihan samaa. Mä vien nyt tämän asennuskalun tonne takas bussiin ja voitte jatkaa sitten näitä hommia. Kyllä. Mä oon jo ihan valmis. Mitäs tuota? Jouni voi olla meidän valomies. Mä etsin on valmis. Palo päälle. Ei oo pikaerotuskampiakseli. Väliä on olona. Siellä on jotain pientä. Joo, ei tänne ole. Tapa silleen sivuttaa suunnastaan. Se on vähän kuin takapyörän laatu. Pultit on kyllä kiinni. Heilotappa nyt. Klapp. En klappen. Pientä klappia vanhassa Nissanin moottorissa. Tää nyt ei oo niin hauska juttu, mitä sais olla. Tää jätkät ihan vakava tilanne, nyt tonnin seteli ilme. Ei toi hattu päässä. Tää on aina, kun tulee uusi työntekijä työmaalle. Mä en niinkä laita tavaraa kottikärryyn, jos sä kannat sen koko kottikärryyn. Pahaks on päässä. Täältä tullaan, pojat. Nyt näyttää siltä, että ei hyvältä näytä. Ostaa! No. Olisihan se ollut ihan hyvä ottaa toi etuparkki pois. Sitä mä yritin sanoa. Etupuskuri pois, mutta Markus halusi, että me nostetaan tää 3 kilometriä. Onks toi nyt off-season asennossa toi moottori? Joo, just siinä. Kampurasta kiinni se ei petä. Niin mä meinasin, että jos älä nostu tamperit, kyllä saattaa mennä poikki se kampi. No niin. Löydämme. Paljon siellä oli?
Kuvasko Niko, jos sinne pohja? Otoppa. Näytäs. Filmi hivulla. Missä siellä on? Sippu. Kutosen kaulalta pois. Tää? Onko? Pisteen laitat vain. Kutosen kaulalta pois. Meillä on täällä tämmönen kampiakseli poikki. Ei täällä muuta pahaa. Ei muuta kuin katsot, vedetään uusi täppi tohon. Siinä on halkeama. Se on kyllä ihan, se on ihan oikeesti särki kyllä tosta. Eikä ole, särki on kala. Se on rikki. Tää on rikki. Tää on rikki. Pyöräytäs vähän vielä. Joo. Joo. Kaput. Se on vetänyt röökin ja kahvin tuo moottori äsken. Niin on. Oho. Tolleenhan se halkee. Se on noin entinen. Kyllä tää on valmis nyt tämä. Mihin sä laitoit ne mutterit? No niin, ne on tuolla. Kaikki liimat on tuolla. Se on niin tiukka sovitus se jengä, että se purkuttaa kaikki. Tää on liima tulos. Niin, se on tietynyt kaikki tuohon vaan. Kova on liima. Ihan kuin tämmöset lasi. Miten? Ei kato niin huonosti, kun se käy oli tuolta. Ihan naksuni sanoi. Läästi. Herättäis mäntät. Pois. Se on kato tuo välissä. Tää on vähän... Totta kai. Vähän viilaa vielä irti. Mä vähän... Vähän viilaa näyttää. Niin. Kiilotus. Onks se kiilotus? Niin... Mitä tarkoittaa sana kiilotus? Vai mitä Niko on mieltä? Että me tehdään kaivon päällä tätä moottorin purkua. Tästä saas TikTokia, että miten tehdään jakopäärä. Se joku. No niin. Hyvä, se on vaan pumppuu sillä aikaa irti. No niin. Siinä. Vittu. Se on kuljassa. Kisapenkki. Mä oon parempi. Pitää kakku putsaus. Uudet tiivistet. Uusi tapaja. Lähteekö se nyt niinku nousemaan siitä? Uusi tapaja. Puolet vähemmän liikaa. No joo. Ei tarvitsisi laittaa ihan niin kireellistä damperia. Millään jatkovarrella. Tää oli se mistä varoitettiin, jos kiristää damperia liikaa. Vittu vielä puolet jäi. Kulma rikkoo tän pään. Kun se lytistää ton rikan sinne. Ja sitten se jää jotenkin pyörissä, mutta ei sitten hinkkaa tätä. Jos ei kiristä sen mukaan, mitä se sanotaan, eli momenttiin, vaan ylikiristetään, niin sitten se damperi menee syvemmälle, ja kun täällä on prikka välissä, niin se prikka jää tähän kiinni, ja sitten se hinkkaa tätä paskaksi. Eli mikä toi pitää nyt vaan... Jitsetan voi kuulemma tunkin varrella ja 2 metrin jatkolle ja 600 000 nyt on niin kiristää, mutta ei tätä mielellään. Mikä siitä pitää vaihtaa nyt sitten? Toiko koosa vai? Ei, kun tää. Onhan tää nyt osastakin vienyt tavaraa pois, mutta ei se nyt vaikuta tohon millään tapaa. Niin onks tää joku on pitänyt. Onks joku, mikä siinä on, joku tiivistä? Peltitiivistä. No on vähän. Aika vain. Mä sit laakerin pois sieltä. Joo. Laitaanko se uuteen? Joo. Vähän hioo paperilla tuosta kyljestä. Karhentaa, niin saa hyvän pinnan. Joo. Tämä tässä on siis... En mä eikö käännellä sitä, kun menee kädet likaseksi, mutta... se on yksi osa meidän kampiakseli. Ei toivottu erillinen osa.
Ei toivottu erillisenä. No kato, laitetaan se tohon ja laitetaan tuo kemppivelty mäsin päälle ja kylätään nyt kemppaa. Kemppaa, kato ja sit nauha hiomakoneella vähän hiot haakseli. Yli se ostetulla puikolla ja henkilövaalla tasapainotetaan. Selvä. Ei muuta kuin kiilotukseen. Okei, selvä. Seuraava vaihe meillä on sitten ottaa nää tosta tonne rafterin kyytiin ja katsotaan mitä me keksitään. Mahdollisesti meillä voisi olla uusi kampiakseli tähän tiedossa, mutta se selviää. Ja siitä vähän vaihtokauppana viedään vaihelaatikkoon, mutta lisää sitten seuraavassa kohteessa.